Mä kerron nyt, miksi sulle on fyrkkaa, mihin ne rahat katoaa ja miten me saatais lisää rahaa sulle. Muista yksi juttu. Tätä videoa sun pitää jakaa niin, että ihmiset saa tietoa, miten nämä hommat pitäisi hoitaa. Sulle on fyrkkaa siksi, että yritykset ei investoi Suomeen, eli tänne ei synny työpaikkoja. Sulle on fyrkkaa siksi, että pieniä ja keskisuuria yrityksiä kukaan ei pidä huoli niistä. Valtio pitää huolen, EK pitää huolen ja SAK pitää huolen, vaan isoista yrityksistä. Kolmas asia, koska hallitus ei saa tehtyä päätöksiä, jotka auttais, että ihmiset muuttais työn perässä. Ja koska hallitus ei saa tarpeeksi hyviä työvoimapalveluja. Seuraava asia on se, hallitus ei saa parannettua teitä, hallitus ei saa parannettua junaratoja, tunnin juna, Turkuun, itärata, kaikki nämä jää haaveeksi. Jos hallitus saisi tehtyä nämä junaradat ja nämä tiet, niin sunkin kämppien arvo niiden varrella nousis, sä voisit tehdä remonttia, sun ei koko ajan tarvitsisi miettiä, että arvo lähtee alta pois. Seuraava juttu on se, että kun yrittäjä menee konkurssiin, niin se joutuu olemaan siinä velkahelvetissä kymmeniä vuosia. Hallituksen pitäisi tehdä päätös, jolloin tämä aika lyhennetään niin, että nämä yrittäjät pääsis uudelleen yrittämään, koska he on oppinut yrittämisestä ja me menetetään monta hyvää yrittäjää. Mihin sun rahat sitten katoaa? No ensinnäkin AY-liikkeet, niiden sijoitustuotot, niiden ei tarvitse maksaa veroja niin kuin kaikkien muiden tarvii. Sun raha katoaa myös siihen, kun suuryritykselle lapataan kaiken maailman yritystukia, vaikka ne pitäisi suunnella pienille ja keskisuurille yrityksille. Suomessa on valtava korruptio, vaikea siitä puhuta. Ja siitä kärsii pienyrittäjät. Otetaan pieni esimerkki siitä. Miksi kaikki suuret K-kaupat, S-ryhmä, miksi ne saa aina ne parhaat kauppapaikat? No, S-ryhmällä esimerkiksi valtuustoissa istuu poliitikkoja, jotka pitää huolen, että ne saa niitä paikkoja. Tämä korruptio, se estää myös kasvua. Meillä on hyvä veliverkosto, tietysti miten se toimii. SAK antaa ohjeet demareille ja vasemmistolle, EK antaa ohjeet kokoomukselle, MTK antaa ohjeet keskustalle. Sama homma muuten eläkeyhtiöissä. Siellä istuu nämä ammattiyhdistysliikkeen ja työnantajaliittojen edustajat hallituksissa. Ja sitten työeläkeihmiset istuu kaikissa hallituksissa. Ne pelaa meidän rahoilla. Niillä on meidän rahojen valta, eikä niitä ole sinne valittu. Näin se hyvä veli verkosto toimii. Miten me saataisiin sinulle enemmän rahaa sitten? Eli fyrkkaa. Me saadaan sille, että me otetaan nämä yritystuet pois suurilta yrityksiltä, sijoitetaan ne pieniin ja keskisuuriin yrityksiin niin, että ne kasvaa, ne hankkii työntekijöitä. Silloin nämä pienet ja keskisuuret yritykset pystyy kansainvälistymään ja viemään tuotteita, joka tekee Suomelle hyvää ja silloin kaikki tienaa ja saa enemmän fyrkkaa. Pannaan nämä tiet nyt kuntoon ja pannaan nämä junaradat nopeiksi, niin silloin näiden talojen ja teidän kiinteistöjenkin arvot kasvaa. Siitä mä oon ihan vakuuttunut. Kannustetaan yrityksiä niin, että ne alkaa investoimaan. Niiden ei tarvi maksaa voitosta veroa, jos ne investoi sen rahan. Silloin se tuottaa hyvää kaikille. Pannaan nyt viimeinkin ne AY-liikkeiden sijoitustuotot veroille ja tehdään jotain muuta niille. Annetaan vaikka veron alennuksia ihmisille. Ja sit jos ihminen menee konkurssiin, niin lyhennetään, tehdään silleen, että lyhennetään tätä konkurssiaikaa. Silloin säkin tienaat, koska nämä ihmiset pääsee nopeammin töihin kiinni ja ne voi tienata ja maksaa veroja. Nyt ne makaa siellä kymmeniä vuosia. Eläkeyhtiöillä on satoja miljardeja rahaa. Ne teki ekalla neljänneksellä 6-7 miljardia voittoa. Niillä on niin tiukat ne kriteerit, millä ne voi sijoittaa. Löysennetään vähän niitä kriteereitä, että ne voi sijoittaa suomalaisiin yrityksiin ja niin, että Suomi saa siitä jotain hyvää, niin se auttaa meitä kaikkea. Siihen ei tarvi paljon viilata, mutta me tarvitaan ne rahat sijoituksiin. Nämä on nyt ihan yksinkertaisia asioita. Ihmisiähän pidetään ihan tyhmänä niin, ettei ne ymmärrä, mutta kaikkihan ymmärtää, että nämä asiat pitäisi tehdä, koska silloin kaikki saisi enemmän fyrkkaa, eli enemmän rahaa.
jos me saadaan tämä maa kuntoon, me saadaan ihmiset töihin, me saadaan vienti pyörimään. Jos me ei tehdä sitä, niin kuule, me ollaan ihan kusessa.